Tervet, anteeksi jos reippasin korvanne, mutta tosiaan tänään me pelataan tuon komistuksen tuolla. Sano hei. No. Joo, moi. Tosiaan tänään me pelataan Survival Gamesia mapissa Valleus University. Ei tässä mitään miksi mä sanon ei tässä mitään aina? Ajattelin tässä yrittää jotain chestia jopa. Mä lyön ton tyypin tosta taakse, niin se ei saa Okei, Timu. Kaikkea kamaa mä sain vaan 5 nuolta. Sun taakse, juokse sinne minne juokset. Mitä mä taas sulle pöksy. Älä mene sinne talo, älä. Okay. Se on kuoleman talo. Sinne kun menet sisään, että tonne tulee kivimiakkainen. Tänne tuu. Mä en yhtään tiedä melkein tästä mapista mitään. Ota nää. Kiitti. Ota ruokaa. Onks sul bovi? Ei. Mä en tarvii timanttia, kato sä oot kumminkin parempi vetää, mut mä annan se sulle sit kun mä löydän toisen timon. No ihan sama sit kun löytetään toinen ja... Joo. Missä tää on chestei? Täällä on mun mielestä yksi chesti. Mun mielestä. Hetkinen, onks tää kuolematalo? Hui vitsi, tuolla on hullutti. Tuolla on 3 tiimiä. Et oo tosissas. Nyt lähde juokseen. Lähde juokseen. Sprinttaa niin kovaa kun pöksiistä pääsee. Onks ne meidän perseessä kiinni? Mun perse haistaa. Mulla on annuksus oma nenä. Mitä? Toi meni vähän sairaaksi. Hyi. Ne ei tullut perään. Hyvä. Jes, mä löysin arkun. Mitä siellä on? Vitsi, mä Varo! Ne on sun edessä! Nyt lähde juokseen. Mä löysin kivimiakan. Lähti meidän perään. Ne lähti meidän perään. Voi perseeni suti. Sit käänny vasemmalle. Tiukka vasen. Mennään tonne sisään, mä katsoin ettei ne jahtaa. Tuolla on joku ihan vitsi hullu tyyppi. Tuolla on ihan vitsi joku hullu tyyppi. Miss? Tuolla. Mä näin sen äsken. Okei, pystytään tässä pelikentällä. Joo. Tuolla on joku. Sillä on ihan vitsi hullua kamaa, ei mennä. Mä en tiedä miksi mä näen nää. Pidähi itekin Tainilla. Siis 2. Niin joo, mä tiedän, koska se lagaa. Nyt kato ettei kukaan tuu, niin mä järjestän mun inviin. Joo. Voi hemmetti. Aika hyvä. Ei oo sulla bovia tai mitään sellaista. Ei. Ei täällä chest. Kirves. Mikä tää on? Missä teltassa on joku crafting Hei! Mä olisin kivikirveen kun mä hakkasin. Laitetaan toi tohon. Se on tyyppi. Me saadaan se. Tuu, Otto. Ei oo. Ai ihan vitsi huono. Mulla on kaksi timua. No niin, juokse! Puoli HP kuolin. Juokse. Se on tosi kaukaan sul. Vittu, mulla on 2 timua. 2 timua. Onks sul keppi? En mä tiedä. Kato jos se on onks se vielä tässä? Ei, se jäi sinne missä mä kuolin. Voi vittu. Nyt mua pelottaa kun sä et oo tässä. En mä pysty sihtää silloin. Ei vitsi, mulla on niin hyvää kamaa. Mä saan timumiakan. Nyt tuli hyvä matsi. Vittu hyvä matsi. Tosta noin. Vittu, mulla on niin paljon paineita. Ei juma niinku... Varo sun edespäin on rautafullinen. Onks siinä mitä kamaa? Rautafullinen. No mitä miakkoa silloin? Kivimiakko. Ja taisi olla golden apple, jos näin oikein. Ne on 2 tiimi, toisella kultafullit. Voi vittu. Missä ne on? Tuleeko ne tänne päin? Ne kävelee niinku just nyt kun sä katot, niin ne saattaa ajaa ohi, et mene tänne. Minne? Sinne ei vaan siitä juokset suoraan. Tänne suoraan? Niin ja tee jotain, löydä jotain. Mä nyt menen vaikka tänne siihtaa tähän näin. Vitsi kun se niinku kiinnitti muhun damakeen, kun mulla oli niinku paremmat fullit. Tiedän. Niin sä menit? Mä oon taas. No niin nytte. Sano missä ne on.